Se on kato roska. Tää on roska. Kato, sekin on rikki taas. Ai että. Kumpastu. Joo. Hienoa. Jorma-Liisa ilmeisesti menee sinne pian korjaamaan. Kato, meillä on varas ja se ei kerkeä edes kaupasta pihalle, kun mä mätkisin paskaksi. Äläkä niinku kato taakse, täällä tapahtuu Ei, noita tuotteita vaan tappuu tuohon mun jalkoon. Ei mitään ihmeellistä. Liukastuin saatana Aivan normaali. Joo, se ei tykkännyt varmaan tosta, kun toi kone hajosi. Nom. Hei, älä huoli, niin minäkin. kato. Ilta, kohta se tulee. Nyt tän myynnin jälkeen se on se 30 tonnia kasaan. Että sieltä se tulee. Ui. Kolapotlet on loppu, jumalauta. Mä vähän avuitan. Joo, ehkä jossain vaiheessa pitäis, mutta mietitään sitä nyt, kun selvitään päivästä. Joo. Se on kreidussoida. Mitä vittua, se on ihan kokonaan loppu. Kaikkea pitäis olla hyllys. Perkele. Nyt miksi mun silmään sit osuu kolapotlet? Vai Minkälaista? voi olla, että se Ootas, kolabotle, niitä on... Käys kattoon ulkoa, niitä on laatikossa kyllä, mutta ei oo ei hyllyssä. ehdi. Vittu, mulla jo harjaa no tosta. Heräs Hallu nyt ne tavarat siitä. Mun tässä kassahomma kesken. I haven't found jotain se ei löytänyt. Mitä se ei löytänyt sit jakapsta? Varmaan näitä Varmaan niitä kolapotleja. Kolapotle, ihan perus kolapotle. On. No nyt Ne on. kolapottethan oli ne, mitkä Inka onnistui jotenkin kadottaa. Vai oliko se jännä, en muista kumpi, mutta otti laatikon käteen sit mikä hävisi se laatikko. Se vaan hävisi. Joo, mä niitä ostin tossa lisää, että... Kaikkea pitäis olla, kun vaan pistää hyllyyn. Meidän Irmeli ei oikein pysy perässä, vai mikä oli? Hei tyypit. Keijo Pirkko on se, joka hyllyttää. Keijo Pirkko ei pysy perässä. Jorma-Liisa ilmeisesti on se, joka korjaa paskaksi menneitä kaappeja. Voidaanko me joku kerta mennä kiinalaiseen? Vedetään ihan kauheat koukut. Joo. Itsudema. Koska mennään? Itsudema. Mennään vaikka... No, miksei me... Ei se Sitä saa voi koskea. katsella. Sä oot ihailla sitä. Niin. Läppii sitä tietokonetta siinä. Onpa Hei, tää on sinulla roska. hieno tietokone. Pitäisikö meidän hommata kolmaskin kassa jossain vaiheessa? No jossain vaiheessa, mutta ei vielä. Eikö meillä ole? Jep. Missä sä oot? Paketti on loppu. Sä oot siinä. Juu, Mepä pieni helvettiin mun Lemon edestäni. tray on loppu. Sä oot siinä. Mepä helvettiin mun eestä. Mutta kun sä peitit mun näyttöön, niin mä en nähnyt mitään, kun sun laatikko oli siinä. Hei, meneekö 40 tonnia tämän päivän aikana rikki? Oisko? No, Ei jos mene. viimeisellä asiakkaalla Ei mene. tulee joku ihme. On sulkenut jo. Kauppa on kines jo. No toki ehkä ei enää kiirettä tarvitse, kun ei sinne tule enää uusia asiakkaita. Nuo. -300. -800. Mitä? Jostain täyttöä ja... Ehkä mä otan luudan pois. Ei lennetä enää. Hei, me lennetä. Nuota. 2, 2, nuota. Croissant. Haluan aina järjestää. Niille on nuo omat hyllynsä, pistätte sinne. Sen jälkeen kun ootte ensinnä käynyt täyttämässä, toki. Kyllä, kun ne värikoodatut hyllyt ei oo niin vaikea. Niin. Jos hyllyt loppuu kesken, niin hommataan lisää, saatana. Niin. Niin. Kuka herrasväki käyttää sanoja?
Tää on dissatisfying ääni. Hei, nyt Ilta, tulepa tänne pakastimen luokse. Olen tässä sun Kuka vieressä. helvetti on laittanut green beansseja tohon vaikka... Kuka ne on laittanut green beansseja lasagnen kolle? Tuo ei ollut minun tekellestäni. Allu. Kittu. Hei, se ei välttämättä ollut minä, Odotapas, mulla on tyhjä mä en ole vielä laatikko. täyttänyt kokonaan tyhjää. Ei perkele, noinkin on täynnä. No niin. Peppermint. Peppermint. Miten mä tässä onnistuin? Missä? Mä oon sitten jo taululla, että kun siihen vaiheeseen... Vihreät ja punaiset. Make it happen, tee se hiljaisesti. Yes. Woo! Puhuit hyvin, paikkasin on teidän. Jenna, Puhut vähän, mutta asiaa, paikkasin on teidän. supa pläänäämään. Pieni hetki. Montako tökkäystä me saadaan, että se saadaan vankilaan? Oliko se maksimi 999? Kuka? Mut Jenna, mä sain managerin approovin, mä en voi mennä vankilaan. Joo, mutta mä vähän käskin on. sun myös olla hiljaa. Tehdä työtä, jolla on Se on tarkoitus. kipiä. Se on... Puter. Oliko meillä muuten itse asiassa Puteria täällä? Ei. Jenna, Joo, mä Se... setvin vielä järjestää. nämä viimeiset vihreät boksit, mä tuun ihan just. Se erottaa vihreät todella kauas keltaisista. Punaiset on mennyt. no niin. Ahaa, toi meidän Keijo Pirkka laittoi vihreän ikävään paikkaan, niin mä siirsin sen. Kiitos. Kun meillä tosiaan on rahaa, Mm? niin mehän voitais periaatteessa ottaa uusi perkki ja teikö avata yksi laajennus vielä Joo. tästä niin kuin kauppatilasta. Mielipiteitä? Nappi. Joo, me voidaan ottaa noin... Pitäisikö meillä ottaa... Me voidaan mennä Basic Product 4, sitten meillä on Preserve, meillä on Produce 2 ja Soda Drinks 3. Niin kun mä mietin, meillä on että niin pitäisikö paljon ottaa kyllä tuo soodaa. Soda Drinks 3, me saadaan työntekijäkin. Sitä mäkin mietin. joo. Siinä on sen Mennään niiden jälkeen. Joo. Mä avaan meiltä tosta tilaa. Make it rain. Niin tuolta tulee sitten, tuolta tulee Tässä tuppa tänne hetkeksi. Näytä eka niille mihin menee mikäkin. Tää Oota, on kun mä tuossa blueberry ajattelen. juttu. Mulla on käsissäni kans blooperi. Mä vähän mietin ennen kuin kukaan muu laittaa näitä, että Jes. kuinka näitä pistettäis. Ne saa pois. Okei, yksi laatikollinen menee. Älä nyt. Se Joo. ärsyttää mua sitten. Koska näitä on nyt niinku 7 uutta asiaa. Ja meillä on tässä käytettävissä nyt yhteensä 10 hyllyä. Allo, mitä sulla on käsissäsi? Guava Energy Drinks. Alien. Mulla on sama. Pistä siihen mustikoiden alapuolelle. Mitä Inkalla on käsissänsä? Blueberry. Sitä on jo, vie pois. Mulla tulee tätä mangoa. Siihen Mut se on alapuolelle jo eri pois. merkkiä kuin toi alieni. Se on Okei. Lagoon Thunder. Mulla on joku Apex. Cola Energy Drink. Ahaa. Mulla on sugar Mutta free. Pistä tohon alapuolelle taas. Tölkkikamaa. Näissä kaikissa on vissiin aika samanlaiset vetolaatikot, niin näitä saa laittaa. Ai sulla Ihan on vaan vähän kans niinku- se... Me joudutaan siellä. Ai, sulla oli kans tätä. Joo, mä sanoin. Joo, Ai, sorry. on good. Meni ohi, kun kaikki puhuu päällekkäin. Lima-energiajuoma. Maa. Saatte kato kuinka monta niitä tarvis olla ja missä. Siirtäkää, jos on huonossa paikkaa, mutta siinä sen kuitenkin on olemassa. Älkää antako mun häiritä teidän appelsiinien ostelua, mä vaan skauttailen valituksia. Tai siis jos Temperature valitatte, saatte doesn't feel right. luudasta.
Siis täällä valitetaan koko ajan siitä, että lämpötila on huono. Jenna, googlaa. Mä heitän tänne perälle yhden. No molemmin puolin ne onpahan sitten. Vetää luupilla. Okei, Sitä kuumaa ilmaa. No mitä Näitä persettä, asiakkaita mihin tulee mä huomattavasti vähemmän. Temperature doesn't feel right. Aha, Odotan nyt, kun mä keksin ensin, että... Ai näitä pystyy suurentaa! Aha. Joo, mä katsoin, kun Jenna on vaan toi vittu räjähti saatana ton koko. No nyt on ainakin iso ilmalämpöpumppu. Juu, sekin varmaan vaikuttaa, se on liian pieni tilaan nähden. Onko se Jorma Irmeli täällä nyt jossain hommissaan, kun Ei kuuluu kun- liukasta ääntä? Sä stäkkäsit niitä vähän. Hei, paras, Inka. Mitä nyt ei? Au! Oi voi. Niitä on 5. Niitä voi onneksi poistaa. Ja Jenna, miten vittu sä onnistuit tossa, että niitä on 5? Mitä se teki? Niitä voi kasvattaa, että vieren vaan vittu lisää niitä. Kai se kasvaa, kun niitä stäkkää päällekkäin. Mutta eipä tuu enää vittu valituksi ilmastoinnista, saatana. Onko näkynyt? Helvetti. On varmaan muuten tosi energiatehokas, saatana. Roska etelä hetelä. Muuten jatkamme, me emme lopeta vielä. Tuo menee tuohon. Mitä vittua jätkät? Ja. Mitä sanoitte? Niin mä sanoin, tuli hiljasta. Tyhjääksä sä jotain? En. Ei. En herra joulupukki. Siinä on virta päällä. Siinä on virta päällä. Patteri kuluu. Akni kuluu. Mutta ettepä saa. Free Fifi. Ja. No kun mä meinasin alkaa kans just tekeen sitä. Odota nyt Fifi. Pistä vaan. Otetaan ne ensin, otetaan storage ja Minkä ne sitten jos otti? jää raha. Ton Preserves 1 tuolta ylhäältä. No. Koiran ruokaa. Joo. Sitten tulee Preverse 2, sieltä tulee Chicken Bees, Meatballs, Perverse Lentils, 2. Tomat Soup. No Meatballs. Perverse 2. Hei, otetaanpa muuten se joo sitten seuraavaksi, niin saadaan taas uusi työntekijä. Se olisi kyllä kova. Saadaan mahdollisesti cashier. Montako tuotetta sieltä nyt tulee? Siitä uudesta. Mä käyn kattoon. Sitten tulee 6. 6. No, Ei, korjaan. 6. Korjoon 6. Ja Mä katsoin väärää kohtaa, niin... Korjaan. puolelle. Okei. Pistetään noin mustia, joten pistetään noin ruskeat nyt sitten Voi tänne. ei, niin- surullisen kuuluisa dogfood. Sitä on siinä täydet. Noniin. Sitä menee kyllä niin vähän, että saa laittaa kyllä 2 hyllyyn. Oliko Katti siinä? Katti Matikainen. Kotti Katti on. siinä. Mä täytän loput sitä dogista. Nyt täällä on Joo. tilaa, mitä helvettä. Aha. Oho, no ne vaan käsittelee vähän nopeammin. Chill. Joo. Mutta eipä meillä ole kassoilla näitä meidän työskentelijöitä, niin ei se No mutta sillä sinänsä ole väliä, mutta se on sen pelin tarkoitus. Kuka perkele vei mun hätävällä luutani? Mä vein sen. Allu, Missä pistäpä se se äijä mun on? kassa kiinni. mikä? Pistäpä se Pönsen mun kassa kassa kiinni. Joo, pisti. Se poistuu. Okei. Ja just kun me ollaan avattu perkki, että ei se on tuolla, kyllä oli ainakin äsken, mutta me ollaan just avattu perkki, jolla me saadaan lisää asiakkaita pönsä kiinni. No mutta kun meidän ei oo
Perkeleen pelsä. Hakkaaja-alueella. Linjavahti. Jen. Lyö Jumalauta. sitä, se tykkää siitä. Se ei vaan... Joo, lyö. Ei Kyllä mä sen huudella. tiedän, mutta ei multa. Roska saatana. Ai niin, se ilme, kun sä löydät vahingossa sun kaverin äidin, niin sitten räppäri. Hei Allu. Mä taas rupesin miettimään yhtä juttua.